järjestön valittu. Anita Apu, P35. Emilia Kukkonen, VJS:stä. Anni-Maija Kauppila, Pallokissoista. Iida Vaakkonen, Siljärven Palloseurasta. Tiia Savolainen, Siljärven Palloseurasta. Ella Kokkonen, Vantaa Jalkapalloseurasta. Sara Valdamius, Vaasa IFK:sta. Jasmin Miettinen, Siljärven Palloseurasta. Selostin koko rankkikisaa. Mimmi Nurmela, Vantaan Jalkapalloseurasta. Katarina Aumanen, Pallokissoista. Rakataa! Ja Sofia Manner, HJK:sta. Ja seuraavat palkinnot tulee luovuttamaan Sporttian kauppiaat Jari Koistinen ja Jani Leskinen, sporttisimmat pelaajat molemmista joukkueista. Pallokissoissa sporttisimman pelaajan palkinnon saa 31 Aana Koulas. Hyvä Aana! Aana! Hyvä Aana! Ja Vantaan Jalkapalloseurasta sporttisimman palkinnon saa 6 Mimmi Nurmela. Ja kuntokeskus Pressi palkitsee presseimmän pelaajan molemmista joukkueista. Ja Pallokissoista ottelun pressein pelaaja oli 31 Aana Koulas. Hyvä Aana! Ja palkinnon luovuttaa turnauspäällikkö Tero Karjalainen. Ja Vantaan Jalkapalloseuran pressien pelaaja on 10 Ronja Ikonen. Ja seuraavana luovutetaan hopeamitalli